Moi moi. En huomannutkaan teitä siinä. Tämä vuosi on ollut aika erikoinen ja monia perinteisiä kohtaamisia on toteutettu etänä. Nyt on myös se aika vuodesta, jolloin pitäisi päättää, miten muistaa niitä tärkeitä sidosryhmiä, kuten asiakkaita, henkilöstöä ja yhteistyökumppaneita. Me tarjoamme teille mahdollisuuden toteuttaa videomuotoisen joulutervehdyksen valmissa studio-olosuhteissa haluamallanne somistuksella. Kiinnostuitko? Lue lisää ohesta ja varaa oma kuvauspäiväsi. Moi moi!